tiedä näkyykö videolle asti, mutta siellä se nyt vihdoin tilkotteisi. Alhaalla tuolla puiden takana Lemmenjoki. En tiedä minkä kämmin tein taas karttaa lukiessa, ehkä sen, etten ihan hirveästi sitä lukenut, että oli nyt vähän yllätyksenä, että tämä alkumatka kulki täällä näin ylhäällä. Mä olin jotenkin asennoitunut kulkemaan tuolla joen varressa, mutta ensimmäiset pari kilsaa vähän reilu on kyllä tultu täällä aika korkealla metsikössä ja se ei kyllä haittaa, on ollut kerrassaan upeaa metsikköä, mutta ehkä tästä kohta päästään myös tonne joen varteen. Lähdin siis ihan hetki sitten tuolta Njurkulahdesta ja kuljin ton Männikön läpi, tuosta vähän oikasin ja nyt kulkenut tätä joen törmää pitkin. Ja nyt tosiaan kun karttaa katsoo, niin kyllähän täällä tätä korkeuseroa ihan mukavasti on. Ja kuljen siis tätä joen vartta pitkin. Varmaan menen täällä jo ensimmäisistä ylityspaikoista yli. Tuolla toisella puolella näyttäisi siltä, että pääsee enemmän kulkemaan tuossa ihan joen rannassa. Ja aina tuonne Kultahaminaan saakka ja sieltä lähden sitten kiertämään tätä kultareittiä sillä lisäyksellä, että teen tuolta vähän pidemmän kieppauksen, että pääsen ihailemaan tuota Karhu Korhosen kirjastoa ja laskettelen sieltä sitten pikkuhiljaa takaisin tonne Ravadasjärvelle ja lauantai-aamuna pitäisi olla siellä, koska varasin juuri tuossa lähtiessä itselleni sitten jokivenekyydin takaisin, niin pääsen ihastelemaan myös tätä jokea tuolta vesiltä käsin, mutta nyt mennään näillä main ja ajattelin tuohon Sotkajärvelle kulkea ja sen jälkeen tehdä ilman rinkkaa pienen huiputuksen, eli käyn tuolla joenkielisen päällä. Näytti hieman lumihuippuiselta vielä tällä hetkellä ja katon sitten jäänkö tuohon Sotkajärvelle yöksi, kello on jo aika paljon, vai jatkanko sitten tonne ensimmäisen ylityspaikan luo ja teen leiriä sitten jonnekin niille main ja huomenna olisi sitten tarkoitus päästä kulkemaan tää joen pätkä tonne Kultahaminaan ja ehkä tonne Morkanojan Kultalaan saakka. Mutta katsotaan kui tää etenee. Ihanasti käy tällainen pieni tuuli, mutta täytyy kyllä todeta, että reilu pari kilsaa tosiaan kuljettu ja vähän mennään paita alle ja märkä, eli kuuma on reipas 20 astetta, joten kyllähän tää tämmöiseksi marssisääksi on hitusen liian kova. Jere oli viime viikolla tuolla Muotkatunturi erämaassa poikansa kanssa isä-poikavaelluksella ja heillä oli kyllä sit ollut vähän päinvastaiset säät, että kylmää ja vähän sateista ja yötkin oli osittain ollut vielä pakkasen puolella, niin tää on kyllä nyt ihan täys vastakohta sille ja ennen kuin joku ehtii kysyä, niin kyllä olen yksin reissussa. Jere tulee lauantaina perästä. Meillä on treffit lauantaina tuolla Saariselällä. Lähdetään ensi viikolla asiakasvaellukselle tonne Urho Kekkosen kansallispuistoon Paratiisikuruun, keskikesän vaellus siellä. Mutta mulla oli mahdollisuus jo irtaantua vähän aikaisemmin tänne, niin lähdin tekemään tämmöisen oman reissun ja kerrottakoon se tähän heti alkuun, niin ei tarvi ihmetellä, että missä se toinen puolikkaani on.
Jätin rinkaan tuohon tuommoiseen pieneen puron varteen ja vaihoin vaellussaappaat paljasjalkakenkiin ja otin rinkan pääliosan repuksi ja vettä mukaan ja pitkähihainen paita ja lähdetään käymään tuolla Joenkielisen huipulla. Näytti, että 3 kilsaa tosta risteyksestä olisi ylös ja saman verran takas, mutta veikkaan, että alas tullaan vähän nopeampaa kuin mitä mennään ylös. Vähän vielä löytyy varjopaikoista lunta. Niin se yleensä tähän aikaan kesästä tapahtuu, mutta alkaapa maisema avautumaan. Aika nättiä. Ja ihana pieni tuulenvire. Ei ole paljon enää. Aivan uskomattoman lämmin tuuli. Huomenta Lemmenjoelta. Yö nukuttu. Nyt en muista paikan nimeä, missä on. Kävin eilen siellä Joenkielisen huipulla. Olin tullut sen 5 kilsaa siitä parkkipaikalta ja jätin rinkan sit sinne yhteen puron varteen ja kävin ilman rinkkaa tekemässä sen pienen lenkin sinne Joenkielisen päälle. Tosi kuuma iltapäivä ja ilta ja oli semmoinen etelä kautta lounaistuuli ja sekin oli ihan todella lämmin, että ei siellä huipullakaan hirveästi viilennystä saanut. Mutta otin sitten vielä rinkan selkään sieltä palattuani ja lampsin 3 kilsaa eteenpäin tähän ensimmäiselle ylityspaikalle. Eli tässä on nyt ensimmäinen venelossi, jolla tuon Lemmenjoen yli pääsee. Ja telttailupaikka, vessat ja onkohan tässä joku tuollainen päivätupa. Tulin tähän aika myöhään. Mä lähdin vasta parkkipaikalta joskus 5 jäljestä iltapäivällä, niin mä olin tässä joskus 10:30 aikaa illalla ja olin aika poikki, joten söin ja laitoin leirin pystyyn ja kävin siitä aika samoilta nukkumaan. Tässä oli jo 3 muuta telttaa tällä puolella ja sitten tuossa rannassa kun kävin, niin näytti, että tuolla on yksi toisella puolella. Et ajattelin, että tämä voisi olla ihan suosittu reitti, mutta tietenkin nyt ollaan niin sanotusti vasta sesongin alussa, että saa nähdä kuinka paljon on ihmisiä liikenteessä, koska ainakin kun varasin itselleni paikan siihen paluuveneeseen, niin ei kauheasti niitä varauksia ollut, mutta todistetusti muitakin ihmisiä liikenteessä. Lämmin päivä tulossa, ei ehkä niin lämmin kuin eilen. Toivottavasti ainakin säätiedotus lupasi toissapäivänä vähän pienempiä asteita tälle päivälle. Ja tehdään aamupalaa ja ihana me tehdään aamupalaa ja laitetaan lounas termariin ja leiri kasaan ja lähdetään päivän etapille ja ajattelin tosiaan, että mä menen tästä yli, koska tämä toinen puoli kulkee tuolla aika korkealla tuolla törmällä ja mä haluaisin enemmän mennä tuossa ihan niin kuin joen varrella, niin kartan mukaan tuolla toisella puolella se olisi paremmin mahdollista, niin mä
hyppään sille puolelle ja lähden kulkea kohti Ravadasta ja Kultahaminaa. Sitä ennen juodaan paripannullista kahvia ja tehdään puuroa maapähkinävoilla ja myslisekoituksella ja smoothilla ja niillä hetken aikaa jaksaa kulkea. Vamos. Sitten mennään yli. Pääsin tähän toiselle puolelle ja heti iski leiripaikkakateus. Olisi kannattanut tulla jo eilen illalla yli. Olisi ollut nätti jokimaisema ja takana avautuu noi tunturit. Ai että. Ja tässä oli tosiaan tuolla isompi päivätupa. Toi ilmeisesti jätekatos, mitä mä tuolla toisella puolella luulin päivätuvaksi. Yhä kehottaisin kyllä kaikkia kantamaan omat jätteensä pois täältä ja nuotiopaikkoja. Ja tässä oli ainakin eilen tuolta toiselta puolelta katsottuna yksi teltta ja kanootti, eli he olivat ilmeisesti melomassa mutta vettä matkaa ja matka jatkuu kohti Ravadasta. Paitsi että maisemat on nättejä, niin piti ruveta heti paikkaamaan itseä, kun toi mun vappuna Joutsjärvellä vähän oireilu pikkuvarvas, mihin ei oikein löytynyt järkevää syytä, että miksi se tuntunut näissä vaellussaappaissa, missä ei ole ikinä ollut mitään tuntoja, niin se jotenkin siellä niin kuin kipeytyy, niin se rupesi taas tuossa tuntumaan ja sitten mietin, että mä korjaan sen tuolla sitten, kun pidän lounastaukoa, mutta ei. Käskin pysähtyä heti ja teippasin sen tuohon viereisen kaverinsa kiinni, niin toivottavasti helpottaa ja myöskin rinkka alkaa painamaan hyvin tuohon suoliluihin. Mulla ei ikinä ole oikeastaan ollut sen kanssa ongelmaa, mutta mä oon ekaa kertaa niin kuin täydellä kuormalla tämän rinkan kanssa, mikä mulla nyt on, niin voi olla, että tässä on erilainen toi lantiovyö, kun mihin on tottunut, niin jotenkin se painaa nyt tonne suoliluihin, vaikka rinkka on ehkä vähän kevyempi kuin normaalisti, niin askartelin sitten itselleni tämmöiset pehmusteet tänne, josko ne auttais. Aikamoinen pauhu alkaa jo kuulumaan. Lähestytään Ravadasköngästä. Aikamoinen voima.
olipahan köngäs. Taas kerran niitä paikkoja, jotka oot nähnyt kyllä kuvissa ja videoissa, mutta paikan päälle tuu toteamaan, että joo, eihän se ollut sinne päinkään. Ne kohteet vaan näyttää niin paljon hienoimmilta täällä livenä paikan päällä, kuin mitä ne sitten yhdelläkään retkivideolla tai kuvissa näyttää. Oli kyllä vaikuttavan näköinen. Hieno paikka. Pidin siinä ennen Ravadasköngästä, siinä oli se Ravadaksen autiotupa, iso tupa, 2 puolta, molemmat autiotuvan puolia yhteensä. Laski, että 18 oli petipaikat niissä tuvissa. Että tosi tilava paikka ja muutenkin siististi huollettu autiotupa-alue ja retkipuitealue. Siinä pidin siinä pitkän lounastauon. Söin rauhassa ja makoilin vähän aikaa penkillä ja ihmetteli aukeavaa maisemaa. Ja nyt sitten kohti Kultahaminaa, tästä on joku 5 sinne ja sitten tehdään plänejä loppuillan osalta, että jatketaanko matkaa vai jäädäänkö siihen, mutta nyt tuntuma olisi kyllä se, että jatketaan vielä tänään matkaa, mutta eihän sitä koskaan tiedä. Suunnitelmat on tehty, jos ei muuta, niin muutettaviksi. Ton Ravadaksen jälkeen niin tää reitti nousi tänne tosi korkealle ylös, vähän etämästä tuosta joesta tänne Mäntymetsän keskelle. Ja täytyy sanoa, että noi Uro Kekkosen kansallispuiston metsät on aina sykähdyttänyt mua suuresti. Vanhat luonnontilaiset metsät siellä. Ja enää Lemmenjoen metsätkään kyllä niin kuin kovin kauas siitä listalta jää. Katsokaa nyt häntäkin. Aivan upea kelo. Pidämme Jeren kanssa keloista. Sattuneesta syystä. Vai ehkä juuri sen takia, että pidämme keloista, niin olemme myös nimenneet itsemme sen mukaan. Mutta kun lähdin eilen sieltä Nyrkulahdelta, niin kulin vähän matkaa siitä luontopolkua, mikä siellä parkkipaikan lähistöllä on, niin siellä oli yksi semmoinen kyltti, missä kerrottiin, että nämä Lemmenjoen metsät tässä joen molemmin puolin, tämä laaja kangas mäntymetsä, niin tämä on Suomen laajimpia tällaisia yhtenäisiä luonnontilaisia metsäalueita, eli ei ole metsätalouden jälkiä täällä ja on niin kutsuttua vanhaa metsää. Se, että on vanhaa metsää, niin sehän ei tarkoita sitä, että kaikki täällä olisi vanhaa, vaan täällä on kaiken ikäistä puuta, nuorta puuta, vanhaa puuta ja hyvin paljon tätä tällaista niin kuin pikkuhiljaa kuolevaa puuta. Sielläkin taas yksi kelo kohta nojailee kaveriinsa. Niin on tää kyllä tosi vaikuttava alue. Tällaistähän ei missään etelässä oikein taho päästä näkemään, muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta tässä laajuudessa, niin uskon kyllä hyvin, että tämä on varmaan niin kuin laajimpia, että enpä ole tällaiseen alueeseen itsekään ennen törmännyt, mutta tekisi kyllä jokaiselle suomalaiselle hyvää tulla katsomaan, että miltä se metsä niin kuin oikeasti näyttää, miltä se oikea metsä näyttää, kun se on täynnä kaikenikäistä puuta, eikä vaan sitä teini-ikäistä, niin kuin siellä etelässä tuppaa olemaan. Täällä nämä männyt saa elää rauhassa sinne 500-vuotiaaksi ja kelottua ja pikkuhiljaa maatua takaisin. Ja samoin kaikki kaverit ympärillä, joiden elinkaari onkin sitten vähän nopeampi, mutta etelässä niin nämä harvoin näkee edes teini-ikää ennen kuin kaato käy. Tosi hienoa, todella hienoa metsää ja Jukiuoman tuolla puolella niin Viippustunturien huiput, niin kyllä kelpaa kulkea, vaikka kuumuus tahtoo vähän perottaakin.
Siinä olisi taas leiri laitettu pakettiin Morkamojalla. Leirintä tai telttapaikka on tällä vähän ylempänä. Autiotupa, varaustupa löytyy tuolta alempaa joen varresta. Ja, oli tosi kylmä yö. Harvoin tulee tähän vuoden aikaan niin kuin paleltua öisin, mutta nyt heräsin monta kertaa siihen, että oli niin kuin vilu. Nukahin kyllä aina uudestaan, että ei niin pahasti palellu. 5 hetken aikaa mietin, että teenkö lämmin vesipullon, mutta nukahin siitä sitten uudelleen. Mutta oli tosi viileä yö ja kontrasti näihin päiviin on tosi kova, koska on taas ihan törkeän kuuma. Kello tulee ihan kohta 10:30. Heräsin tuossa pari tuntia sitten ja tarkoitus olisi jatkaa matkaa. Käväsen vielä hakemassa tuolta joelta vähän vettä ja tsekkaamassa vähän karttaa. Mä oon vähän 2 vaiheella, että mitä reittiä tänään kuljen, mutta mulla on tuossa pari kilsaa sitä vielä aikaa miettiä. Eilen aamulla lähdin siis tuolta Sieritnivalta. Kuljin tätä joen rantaa täältä Härkäkosken ja Ravadaksen kautta. Ihailin tosi pitkään Ravadasköngäksen putousta ja tää väli oli muutenkin todella kaunis. Kulki tuossa joen pinnassa. Sitten noustiin tonne ylös. Tosi upeata mäntymetsää oli siellä. Ja saamuin sitten ilta 6 jäljestä tuohon Kultahaminaan. Ja siitä jatkoin sitten vielä sen reipas 4, melkein 5 kilsaa tänne Morkamojalle, missä ollaan siis nyt. Ja alunperinhän kultareitti on kulkenut täältä välistä Matti Ravadaksen kautta takaisin tuonne Ravadasjärvelle, mutta nyttemmin tullut lisäys tuolta Pihlajamäen kautta. Pääsee näkemään ton Korhosen kirjaston tuolta saa nähdä, minkälaisen reittisuunnitelman teet. Menkö tätä lyhyempää reittiä tämän rinkan tonne ja käväsen tuolla Korhosen kirjastolla vai kierränkö sitten tuolta Pihlajamäen kautta jonnekin tonne Ravadasniemelle tai joko ihan Ravadasjärvelle saakka. Tänään ajattelin mennä, koska huomenna aamulla tai huomenna puolen päivän aika olisi sitten kyyti takaisin tonne Nurkulahdelle. Tein sittenkin pidemmän reittivalinnan ja tulin rinkkoineni päivineni tonne Pihlajamäkeen. Tollanen vanha kullankaivuu paikka ja kävi tuuri, niin törmäsin siinä vanhaan, joskin jo niin kuin 80-luvulla kullankaivuun lopettanaiseen. Tässä tapauksessa entisen kullankaivajan, joka kyllä viettää kesiään täällä, niin oli hauska rupatella ja puhua alueen historiasta ja kullankaivuusta. Ja tästä Pihlajamäestä nyt matka jatkuu ylämäkeen kohti lentokenttää ja Korhosen kirjastoa. Ihana viileä tuuli käy, niin vaikka aurinko porottaa ihan pilvettömältä siniseltä taivaalta, niin yllättävän miellyttävä kulkee eiliseen paahteeseen verrattuna. Täällä näitä reitin varrella näkyy kullankaivajien mökkejä ja heidän mönkiäuriaan pitkin täällä reitti kulkee. Hyvin tuolta maastosta erottuu Korhosen kirjasto ja valkoiseksi maalattuja kiviä kertomassa, että siinä olisi lentokenttä. Mennään katsomaan, minkälaisia lukuelämyksiä on tarjolla. Siinä olisi nyt Jäkäläpään kulttuurikeskus ja Karhu Korhosen kirjasto. Kirjat taitaa löytyä. Joo.
tovi tässä vierähtää. Täällähän ei tietenkään mitään tällaista aakkosellista järjestystä ole, mutta selvää kronologisuutta on havaittavissa. Siinä on aamulla kello 7 ja mennään pari kirjaa eteenpäin, niin huomenna kello 11. Melkein menisin sanoa, että mun suosikiksi nousee Miksi tehdä työtä -kirja, mutta se oikeasti kertokin työn tekemisestä eikä siitä, että miksi sitä ei kannata tehdä. Onpa jotenkin todella sympaattinen paikka. Tämä on siis Kullankaivajien talkoovoimin ylläpitämä ja Karhu Korhosen muistolle perustettu kaikille avoin kirjasto. Varmaan syrjäisin kirjasto, mitä löytyy. Täällä on pieni tällainen valokuvanäyttelytila ja sitten on toi kirjaston puoli. Ja tuossa on tosiaan tuo lentokenttä vieressä. Tosin se ei ole tainnut nähdä lentokonetta hetken aikaa, mutta silloin Kullankaivuun kultavuosina niin tänne on tullut huoltolentoa aina kerran viikossa ja laskeutunut sitten tuohon. On voinut olla aika pomppuisa lasku, vaikka aika tasainen tuo on. Ihana sympaattinen paikka ja tällähän on olemassa myöskin sivukirjasto Martin Iiskon siellä toisen kentän laidalla aika lähellä sitä Morkomojaa, missä olin viime yön, niin sieltä löytyy sitten sivukirjasto, mutta mä pidän tässä lounastauon ja voi olla, että lukasen jotain kirjaa ja vähän katselen näitä vanhoja kuvia. Todella sympaattinen paikka. Olipa hyvä, että tulin. Täältä löytyy myös kirjaston seinästä vähän tarinaa Yrjö Korhosesta ja en voisi olla enempää samaa mieltä hänen kanssaan. Elämä on ollut rikas, mutta rikkauden mitta ei ole löydetty kulta, vaan eletty elämä. Ei sillä, että eihän sitä itse mitään kultahippuja ole tullut täältä löydettyä, mutta on kyllä Korhosen kanssa samaa mieltä, että ei se rikkaus ole siinä omaisuudessa tai rahassa tai muussa varallisuudessa, vaan se on jossain ihan muussa. Leiri pystyssä Ravadasjärvellä ja keho tankattu. Vähän meinaa taas viluhiipiä kaveriksi tälle iltasella, kun aurinko lakkaa paistamasta, mutta teen kuumavesipullon ja menen makuupussiin lukemaan kirjaa, jonka ehkä satuin lainaamaan Korhosen kirjastosta. Voi olla, että tulee pitkä laina-aika, mutta lupaan sen kyllä sinne palauttaa aikanani. Ja mun lisäksi tässä on 3 telttakuntaa ja autiotuvan puolella 1 porukka ja kaikki otellaan huomista kello 12 venekyytiä sitten tonne Njurkunlahteen ja kiva päästä ihailemaan jokea nyt sitten itse tuolta konkreettisesti tuolta joelta ja ei muuta kuin mä lähden lukemaan, niin hyvää yötä. Huomenet Ravadasjärveltä. Se on taas kuuma päivä tulossa ja
tuossa reipas puoli tuntia sitten meni aika tyhjän näköinen vene tuonne Kultahaminan suuntaan, muutama ihminen kyydissään, mutta katsotaan millaisena tulee takaisin. Meitä on lähes 20 henkeä nyt tästä Ravadasjärvellä odottelemassa tuota venekyytiä, joten aika tiivis tunnelma voi tulla. Ollaan siellä kuin sardinit purkissa. Katsotaan saako siitä enää sitten kuvailtua vai keskitynkö vain itse ihailemaan maisemia. Ja ton venekyydin myötä niin tää reissu tulee päätökseensä ja mä suuntaan Saariselälle hakemaan Jeren matkaan mukaan ja suunnataan tuonne UK-puiston pohjoisosiin. Oli tosi kiva reissu, todella upeata maisemaa, nämä Lemmenjoki uoman ympäröimät mäntymetsäalueet todella hurmas mut ja tää oli todella kaunis tää jokipätkä tässä. Ja vaikka en tuosta kullanhuuhdonnan historiasta niin kiinnostunut ollutkaan, niin kivoja tarinoita tuolla matkan varrella tuli. Ja tämä pieni kohtaaminen tämän vanhan kullankaivan kanssa oli kyllä eilen tosi mukava. Ja käynti siellä Karhu Korhosen kirjastossa, niin se etenkin lämmitti sydäntä. Tosi upeat maisemat. Oli pitkästä aikaa ihan hauskaa jopa kulkea tämmöinen valmis reitti, ei tarvinnut hirveästi pohtia kulkemista ja oli mukavaa olla myöskin vaihteeksi itsekseen reissussa vaikka Jeren kanssa, jos kenen kanssa, niin on ihan parasta kulkea ja toivottavasti loppukesästä päästään pariin reissuun myös sitten kimpassa. Kiva, jos katsoit tänne asti. Käy ottaa meidät seurantaa Instagramissa, että Kela Outdoors. Löydät meidät myöskin Facebookista. Käy tsekkaa meidän nettisivut. Ja jos tykkäsit videosta, niin laita myöskin tämä meidän kanava seurantaa ja kerro kommenteissa, mitä tykkäsit. Ja ei muuta kuin nähdään ensi reissussa. Moikka!